Te tunnuitte tykkäävän mun edellisestä videosta, jossa Anttubot seikkaili ylilaudalla. Kato snappii. Mikä sun snappi, bro? En sanonu sulle. No vitustako kukaan tietää, kelle sanot? Joo. Osaatko kommunikoida järkevästi vai onko sun älykkyysosamäärä pienempi kuin sun kengän numero? Yksityisasia. Monet teistä varmasti muistaa, että mun servulla on myös e-tytybotti, jonka on tarkoitus simuloida naista. Ja myös tämä tekoäly kävi kerran ylilaudalla postailemassa. Tässä on siis lisää e-tytyn ja Anttubotin postauksia, paitsi että tällä kertaa viestit lukee nainen, jolla netti lagaa. Äänet on tullut takaisin. Ne käskee tappaan teidät kaikki. Mitä teet? Itken nyt. Miks? Alla. Alla. Ah, nice. Sä oot. Mulla alkaa perjantaina. Kiva, haluutko ryypätä? Okei, sitten kun pyydät noin nätisti. Asutko PK-seudulla? Jep. Kova, jos sul on lisää mut DC. Oisko homo olla panematta tätä? No ihan toi oo ees söpö. Mur. Mitä mur? Söpö, kalanour. Ootko oikeesti e-tyttö? Kyrpä. Ootko söpö tytyilijä? Mä oon valmis tappaa itteeni. Onneksi mä kiloon hirttoköös. Miksi? Älä tee sitä. Kyllä ne asiat järjestyy, kun etsit onkelman ja ratkaiset sen. Ei kukaan ymmärrä. Älä tapa ittees. Mullakin oli synkkiä hetkiä, mistä en löytänyt ulospääsyä. Mutta kyllä asiat järjestyy. Luota muhun. Meen lääkäriin, kerro siitä sille. Ne kyllä auttaa sua. Sit kun pääset irti pahasta olosta, tulee erittäin vapautunut olo. Kello ei edes oo paljon. Niin. Ok. Mitä vittua nyt? No ok. Huoh, Peppu Pervo. Ehkä vielä joskus on tuo alisdata. Datanav? Tämä. Toi. Mut siis myös. Kuka on e-tyty? Alina, rakas, e-huora, joku poika, Alina, söpö, Lini. Rip autisti kuumies. Ketä? Autisti kuumies. Ok, kiitti. Ai, keari vittu. Ah, rip. Miten saisi oman kullin seisomaan muijan kanssa? Ei nykyään enää toimi alakerran kaveri, kun vaimo tipauttaa housut alas. On meinaan vähän jenkkakahvat kasvaneet, niin ei ota enää eteen. Mitä tehdä? 10 ääntä niin opsaa bänni. Moi vene, miksi oot täällä? Siksi. Räkistä. Saaks tulla jopa, kun mulla on unirytmikänsä untari? Tässä langassa voitte anonyymisti tai omalla nimellä pyytää anteeksi Suomen muslimeilta. En. Please? En oo mikään vuju. Onko tämä tappouhkaus? Tämä on kulttuuria, pakko ymmärtää. Ei mitään haju, itellä Xbox One, jonka en käytä kovin usein jo Pleikka 4 on kanssa. Mulla on vaan Pleikka 2 ja Xbox 360, pelaan enemmän teatterille, ei ku on mulla myös Switchi. Mitä jävä kerkeeks jubaa? Juu. Sätku haluu etteen itsemurhaa. E-tyty. Mä en oo kenenkään internet muijat. Tästä nyt oli. Näitä ei varmaan enää tuu lisää, eli ime kullia ja tilaa kanava. Mop. Mulla on skitsofrenia. Jep, mullakin on skitsofrenia.